se kuvauspäivä jotenkin, se meni niin adrenaliineissa, että ei sitä osa myös jännittää, mutta sitten sen jälkeen mulla tuli semmoinen, että mitä jos mä en osannut tehdä mitään oikein, mitä jos sitten tulee ihan hirveä ja kukaan ei kehtä sanoa, että se on ihan kauhea. Mutta sitten kun mä näin sen, niin mä helpotuin, että kyllä siitä tuli vielä video.